Valittu Suomen parhaaksi kenkäkaupaksi vuonna 2015. Mikä erottaa kenkäkauppa Alinan muista kenkäkaupoista? No, meillä on ihan oikeasti aika paljon tätä valikoimaa. Eli harvassa suomalaisessa kenkäkaupassa on näin paljon eri merkkejä ja eri tuotteita kuin meillä on. Millä perusteella valitsette tuotteenne? Mä katson kaikki mallit eri edustajilta ja sitten mä päätän, että mitä meidän asiakkaat täällä haluaa. Ja sitten mä valitsen kaikennäköisiä iloisia värikkäitä kenkiä myös. Kuvaile Alinaa 3 adjektiivilla. Luotettava, laadukas ja iloinen. Mikä on parasta työssäsi? Vapaus ja ihmisten kanssa oleminen. Ovatko asiakkaanne ainoastaan paikallisia? Ei, me ollaan laskettu tässä nyt parin vuoden aikana, että 80% suurin piirtein asiakasmääristämme tulevat ulkopuolelta uutta kauppaa. Outlet on tämmöinen pieni 33 neliön koppero ja täällä on 2 huonettakin vielä. Eli tuolla toisella puolella on miehet ja lapset ja tässä on naisten valta. Ja Outlethan toimii niin, että kaikki kengät, mitkä Outletissa on, ne on ollut Alinassa. Ja tänne tuodaan semmosia viimeisiä pareja. Miten kanta-asiakaskorttinne toimii? No se toimii niin, että meillä on semmoinen paperinen kanta-asiakaskortti, niin me merkataan aina siihen, kun asiakas ostaa normaalihintaiset kengät. Ja sitten kun se on 9 paria on ostettu, niin koko summa lasketaan yhteen ja kun ostat ne 10 parit, niin sä saat sen 10% sitä koko summasta.